Hyvää sunnuntai-iltaa TV2 katsojat ja tervetuloa Savonlinnaan SM-maastoihin. Anne-Mari Sandell on mukana. 90-luvulla hän voitti jo MM-pronssia aikuisissa ja yhden jokaista EM-mitaliakin sai palkintokaappiinsa. On puhuttu siitä, että maastojuoksusta tulisi olympialaji tulevaisuudessa. Minkälainen kiihoke se olisi sinulle? Olisi se ihan mielenkiintoinen hyvä juttu, että voisi tuoda vielä innostusta jatkamaan. Näissä kisoissa naisten kuutosella lisäksesi mukana Johanna Lehtinen, Mari Järvenpää, Minna Kauppi ja monet kovat muut. Minkälainen taistelu nähdään? Varmasti ihan mielenkiintoinen kisa tulee, että nyt on ainakin kaikki Suomen parhaat mukana. Moni lähtee urheilijana uuteen kauteen 100 lasissa. Mitkä ovat sinun prosenttisi? En mitään prosentteja osaa sanoa, mutta mun elämä on kuullut nyt niin paljon muutakin, että ei ihan 100 lasissa ole. Mutta jännitettävää riittää naisten kilpailun lisäksi miesten 4 kilometrillä ja 12 ja nuortenkin sarjoissa, joten tervetuloa mukaan Savonlinnaan. Ennen kuin Sandell, Hyvärinen ja muut naiset pääsevät vauhtiin, niin huomio kohdistuu miesten puolelle 12 kilometrin matkalle, jossa nyt on vuorossa jo viimeinen 2 kilometrin kierros. Tässä käydään vielä kovaa taistelua Suomen mestaruudesta. Jussi Utriainen on voittanut 2000-luvulla 7 kertaa tämän matkan Suomen mestaruuden ja on nyt mukana 3 kärkimiehen joukossa. Kun lähdetään viimeiselle kierrokselle, Opet Kippurui on myöskin taistelussa mukana. Samoin Joensuun katajan Matti Räsänen. Tämä kolmikko karkasi 8 kilometrin jälkeen. Siihen asti mukana roikkuivat myöskin Simo Vannas, Henri Manninen ja aikaisemmin vielä vähän periksi antanut Josef Tanui Lahden Ahkerasta. Mutta tuo kilometri 8:09, se oli ensimmäinen kunnolla alle 3 minuutin kilometri ja silloin Utriainen, Räsänen ja Kippurui nykäisivät ja tulevat nyt viimeisellä 2 kilometrin kierroksella tätä ensimmäistä pitkää ylämäkeä. Ja niin vain on, että kärjessä pyyhältää Matti Räsänen Joensuun katajasta, joka oli SM-puolimaratonilla kotikentällään 2. Utriaisen jälkeen. Ja Utriainenko on jäämässä? Onko mestaruus vaihtumassa? Opet Kippurui pystyy vielä seuraamaan, kun Räsänen pitää kovinta vauhtia. Ja Kippurui on se mies, joka tällä hetkellä haastaa vielä tuossa taistelussa Suomen mestaruudesta johtoa pitäneen Räsäsen ja Kippurui ottaa sitten alamäkeen käännyttäessä vetopaikan nimiinsä. Utriainen on jäämässä, mestaruus on vaihtumassa, joten tässä on pienimuotoista yllätystä kyllä ilmassa. Ja Kippurui lisää pötköä pesää. Räsäselläkin on vähän vaikeuksia seurata, joten tämä Kenian kansalainen alun perin Opet Kippurui on kirkastamassa edellisvuotisia hyviä kärkisijoituksiaan nyt jopa Suomen mestaruuteen, mutta Räsänen ei ole vielä luovuttanut. Hän on taistelussa mukana, mutta Utriaiselle tämä vauhti on jo liikaa. Viimeiset kilometrit ovat olleet vauhdikkaimpia. Alussa mentiin tuollaista 38 minuutin loppuaikaa entelevää vauhtia, mutta nyt tahti lupailee jopa 37 minuutin alitusta Kippuruilla ja Räsäsellä. Vielä viimeinen kova nousu on kohta edessä. Se on jyrkkä tuossa kilometri ennen maalia ja sen jälkeen alamäki vielä jyrkempi, joten siinä täytyy rullata ja säilyttää juoksurytmi tasaisen hyvänä loppuun asti. Kippurui kärjessä, Räsänen toisena, Utriaisen mahdollisuudet ovat menneet. Henri Manninen, Simo Vannas ja Josef Tanui olivat ne muut miehet, jotka roikkuivat vielä alkukilometreillä tuossa 6 kärkijoukossa. Utriaisella on 2000-luvulla tältä matkalta Suomen mestaruuksia siis 7 kappaletta. Vuonna 2005 Tuomo Lehtinen oli 1. ja Matin Laurikin vei kertaalleen vuosituhannen alussa voiton nimissä. Nyt on ratkaisun paikka. Räsänen yrittää Kippurui rinnalle viimeisessä kovassa nousussa, mutta Kippurui vastaa ja siinä Räsäsellä hieman rytmi sekoaa ja kevyesti rullaten lähtee Kippurui tuohon jyrkkään alamäkeen ja hän repii siinä eroa. Rytmi säilyy paremmin Räsäseen nähden, mutta Räsänen juoksee vielä kohta tuohon kannoille. Muutama metri on eroa, mutta kyllä tässä Kippurui lähtee viimeiseen vajaaseen kilometrin matkaan 5 metrin etumatkalla ja ero kasvaa koko ajan. 22-vuotias Sundeo Idrottsföreningiä edustava Opet Kippurui on juoksemassa ensimmäiseen Suomen mestaruuteensa.
Lisäksi hän on kilpaillut urallaan myöskin puolimaratonilla ja ollut Siuntiossa SM1 vuosi sitten. Tämän vuoden kisoissa Joensuussa silloin Utriainen vei kultaa. Räsänen oli kakkonen ja Räsänen piristyy. Hänen voimansa löytyvät vielä uudelleen ja yleisö kannustaa Savonlinnassa. Tanhuvaaran urheiluopistolla erinomaisissa olosuhteissa kovapintaisella radalla Matti Räsänen löytää sittenkin vielä uuden vaihteen. Näytti, että tuolla kovassa nousussa ja jyrkässä alamäessä häneltä olisivat jo voimat karanneet, mutta niin vain on Joensuun katajan mies. Voimansa oikein. Hän on nousemassa ensimmäistä kertaa 12 kilometrin aikuisten Suomen mestariksi. Matkaa maaliin stadion alueella on enää vajaat 500 metriä ja Räsäsen vauhti on kyllä tainuttamassa sittenkin Kippuruin, jolla ei enää riitä voimia Räsäsen kiriin vastaamiseen. Räsänen oli siis puolimaratonilla kakkonen tänä keväänä. Utriainen vei voiton, kukisti silloin 20 sekunnilla. Räsänen jakoi tuolloinkin voimansa erinomaisesti ja juoksi lopussa Simo Vannaksen ohitse SM2. Vannas oli puolimaratonilla kolmonen ja Henri Manninen neljäs. Francis Kirva silloin viides. Kirvaa odoteltiin myöskin tähän kilpailuun, mutta hän on jäänyt ainakin 12 kilometrin matkalta pois. Räsänen nousee voittoon viimeisen kilometrin aikana, on jakanut voimansa mainiosti. Viime vuonna Utriaisen voittoaika oli tällä matkalla 36.46. Lähelle tulee Räsänen ja juoksee jopa tuon ajan alle. Vielä on sen ajan lyömiseen reilusti mahdollisuuksia ja komeasti 36.37. Matti Räsänen on 12 kilometrin Suomen mestari. Ja toiseksi tulee Opet Kippurui, häviää muutaman sekunnin ja kolmantena juoksee maaliin. Nyt valtikkansa Räsäselle luovuttava Jussi Utriainen. Lahden ahkeran mies jatkaa kuitenkin mitaliketjuaan ja Opet Kippuruillekin tällä matkalla toistaiseksi paras saavutus. Suomen mestaruus maastojuoksuissa. Henri Manninen Jyväskylästä on tämän kilpailun neljäs ja Simo Vannas HKV:stä juoksee SM-kisassa viidenneksi. Näin saadaan Vannaskin maaliin puolimaratonin. SM-kolmossia vaihtuu nyt viidenteen sijaan. Matti Räsänen upea nousu Suomen mestaruuteen ja SM-puolikkaallakin loppukirin ansiosta kakkoseksi taannoin. Taitaa tuo voimien jako olla sinun valttisi. No kyllä se tällä kertaa onnistui, että en tiedä sitten, että onnistuuko se aina, mutta tällä kertaa onnistui. Olitko viimeisessä nousussa ja laskussa huolissasi, kun Kippurui vähän otti eroa? No en sille ollut, että alamäki en osaa oikein juosta näissä maastoissa, että, mutta en sille ollut huolissa, että tiesi, että tässä on vielä tasaistakin. Jäljellä. Miten kulkee kesällä radalla, mitä luulet? No hyvin pitäisi kulkea ja saisi kulkea. Että kesä on vielä tässä kerkeä tapahtuu vielä. Että toivottavasti kesällä menee hyvin. Onneksi on. Kiitos. Räsäsen voittoaika on hyvä, 36.37. Se on lähes 10 sekuntia parempi kuin Utriaisella vuosi sitten hänen voittaessaan jälleen SM-kultaa. Kippurui häviää 5 sekuntia ja Utriainen tänään 19. Yhdeksäntoistavuotiaissa naisissa Sanni Klemelä ja Johanna Peiponen ovat vetäneet mukaansa ensimmäisen kilometrin aikana Kaisa Tynin. Klemelä ja Peiponen tämän jälkeen kahden kilometrin kohdalla karkaavat ja Peiponen on jättämässä myöskin Klemelää taakseen, kun lähestytään kolmen kilometrin kohtaa. Maantiejuoksussa voimasuhteet olivat toisinpäin. Joensuussa Klemelä oli mestari ja Peiponen kakkonen, mutta nyt Peiponen Rovaniemen Lapista juoksee tämän matkan Suomen mestaruuteen, kukistaa selvästi Sanni Klemelän ja kolmanneksi nousee vielä kilpailussa Sofia Åkermark, joka lyö Kaisa Tynin loppukilometreillä. Tässä siis neljä parasta ja vielä muitakin 16 parhaan joukkoon sijoittuneita.
Miehet 17-vuotiaat, 4 kilometrin matka edelleen. Ja tässä mennään sitten jo toista kertaa tuota pitkää ylämäkeä. Ja tuosta 6 juoksijan porukasta ovat erkaantumassa Ville Heikkilä Lammin Säkiästä ja Kalle Keskipoikkila Lapin Lukosta. Loppukirissä Heikkilän tehdessä alussa töitä. Keskipoikkila tulee kuitenkin takaa ja kiristää Suomen mestaruuteen. Hän oli myöskin maantiejuoksussa ykkönen tänä keväänä ja ottaa nyt Suomen mestaruuden. Ja kilpailussa kakkosena maaliin juoksee siis Ville Heikkilä ja kolmas on Kalle Onnela. Kaksikymmentäkaksivuotiaat naiset ovat startanneet 4 kilometrin matkalleen, mukana 28 naista, ja tässä huomio kohdistuu tietysti numero 406 Sandra Eriksson, IF Nykarle Pyyneiden. Hän vetää joukkoa ja rinnalla ovat myöskin Saara Skyttä ja Sara Sajanti ja koko porukka aika hyvin kasassa vielä tässä. Erikssonin numero on tuo 406 ja Sara Sajanti juoksee numerolla 417. Kaiken kaikkiaan Eriksson on vahva voittaja suosikki tähän kilpailuun. Onhan hän myöskin maastojuoksun Pohjoismaiden mestari ja aikuisten puolella pystynyt jo estejuoksun SM-kultaankin. Hän on nimi, johon kohdistuu suuria odotuksia tulevaisuudessa koskien suomalaista kestävyysjuoksua. Eriksson siis vetää joukkoa ja Sara Sajanti on toisena ensimmäisen ylämäen päällä. Ensimmäinen kilometri mentiin 3:40, rauhallinen alku, sen jälkeen Sara Sajanti on jäänyt porukasta ja nyt kun toinen kilometri mentiin jo reippaammin ja kolmas kilometrikin kokonaisaikaan 10:20, niin Sandra Eriksson on jättämässä myöskin Saara Skyttää, tulee kevyesti rullaten jyrkän alamäen ja valmistautuu viimeiselle vajaan kilometrin tasaiselle osuudelle. Sandra Eriksson on siis matkalla Suomen mestaruuteen. Ja Saara Skyttä on kiinni hopeassa ja Sara Sajanti kolmannessa sijassa. Erikssonin vauhti kestää loppuun saakka. Hän juoksi jo huhtikuun puolivälissä Pietarsaaressa maantiejuoksussa kympinkin aikaan 36.51. Päätavoite on 22-vuotiaiden EM-kisoissa Liettuassa kesällä. Nyt hän juoksee Suomen mestaruuteen. Viime vuonna hän oli ykkönen 19-vuotiaissa naisissa ja otti silloin Suomen mestaruuden. Ja tänään komealla ajalla, joka jää reilusti alle 14, 13.48 Sandra Eriksson Suomen mestaruuteen ja hänen takana. Kakkosena maaliin juoksee Saara Skyttä, Liedon Parma, joka 2 vuotta sitten oli tällä matkalla Suomen mestari. Kolmantena tulee maaliin Sara Sajanti. Erikssonin voittoaika 13.47,8. Selvät erot muihin mitalisteihin voittajan takana. Kaksikymmentäkaksivuotiaissa miehissä Tuomas Jokinen on suurin voittaja, suosikki monessakin mielessä. Hän on tällä kaudella juossut Yhdysvalloissa Stanfordissa radalla 10 tonninkin jo 29.11 ja hän pisteli tällä tämänpäiväisellä radalla ensimmäiset 2 kilometriä alle 6 minuuttiin, vetää todella kovaa vauhtia ja on nykäisemässä toisella kierroksella jo lisää johtoa. Hänen takanaan Riku Marttinen ja Pekka Toivola kamppailevat vielä muista mitalipaikoista ja Miro Laurila vanhoista edellisvuotisista juniorimestareista on ollut mukana myöskin kärjenvauhdissa, mutta kyllä Jokisen meno näyttää todella lupaavalta. Kausi on vasta aluillaan ja hän on näin selvästi muiden yläpuolella. Täksi kaudeksi Liedon Parmasta Turun Veikkoihin vaihtanut Jokinen on vetänyt tasaisesti 3 minuutin kilometri vauhtia tässä radan keskivaiheen jälkeenkin. Nyt ehkä askel hieman hiipuu, kun hän on viimeisellä 2 kilometrin kierroksella jäljellä maaliin vajaa 1000 metriä. Jokisen takana Riku Marttinen on yhä kiinni hopeassa ja Miro Laurila pronssimitalissa.
Aivan tuossa 18 minuutin alkuvauhdin mukaisessa loppuaikatuloksessa Jokinen ei ole pysymässä, mutta juoksee komeasti Suomen mestaruuteen. Hän kääntyy kohta loppusuoralle. Oli vuonna 2006 19-vuotiaiden maastomestari ja viime vuonna nappasi jo tässä ikäluokassa SM-kultaa. Silloin ajalla 18.24. Nyt on täyttymässä 18.10, joten viimevuotinen tulos kyllä kohenee ja loppuaika on tänään Suomen mestarilla 6 kilometrin matkalla 18.14. Hänen takanaan erot ovat olleet selvät alkukiihdytyksen jälkeen. Toisena juoksee maaliin Riku Marttinen. Hän on Heinolan Iskun edustaja ja hän on jäämässä reilut parikymmentä sekuntia sitten voiton vieneestä Jokisesta. Kolmantena on tulossa maaliin Miro Laurila, joka oli 2 vuotta sitten 19-vuotiaiden ykkönen ja viime vuonna tässä ikäluokassa 4. niukasti mitalikolmikon ulkopuolella. 4. on Anders Lindahl. Jokisen ja Turun Veikkojen Suomen mestaruus ei välttämättä jää seuran ainoaksi. Anne-Mari Sandell Hyvärinen, hän edustaa myöskin samaa seuraa Jokisen kanssa. Marttiselle hopeaa ja Laurilalle pronssia 22-vuotiaissa miehissä. Naiset 17 vuotta 4 kilometriä. Kärjessä on Saara Nikander ja hänen vanavedessään tulee Silja Peltopiri, joka menestyi viime vuonna mainiosti. Otti silloin hopeaa Anette Haukilahden takana. Haukilahti jäi kokonaan pois ja Peltopiri joutui tänään keskeyttämään. Ja näin ollen Saara Nikander on karkaamassa jo ensimmäisellä kierroksella takaa tuleviltaan. Näin tämä Länsi-Uudenmaan urheilijoiden nuori nainen juoksee lopulta ylivoimaiseen Suomen mestaruuteen, ottaa kultaa Anna-Kaisa Saari, Ylivieskan Kuulasta on kilpailun kakkonen ja Milka Välimäki karistaa häntä ahdistelleen Emilia Maaskolan kannoiltaan ja ottaa kilpailussa pronssia. Tässä vielä lopputulokset 17-vuotiaiden naisten 4 kilometrille. Päivän odotetuin kilpailu, naisten 6 kilometrin startti, naiset valmiina lähdössä. Anne-Mari Sandell Hyvärinen punaisessa paidassa, vasemmalla kuvaruudussa hänen haastajinaan Johanna Lehtinen, Mari Järvenpää, Minna Kauppi, Elina Lindgren, Merja Rantanen, Mira Tuominen ja monet kovat muut. Lehtinen tekee paluuta numerolla 712 mustassa Turun Urheiluliiton asussa kilpakentille tämän kauden myötä. Viime kausi meni pipariksi, mutta nyt hän uhkuu kovaa kuntoa ja lähtee haastamaan puolustavaa mestaria Anne-Mari Sandellia tälle haastavalle radalle. Nämä kaksi turkulaista ovat nyt sitten kilpailun kärjessä ja Minna Kauppi kiilaa kolmanneksi tuon lähtökiihdytyksen jälkeen. Ensimmäinen 2 kilometrin kierros on juostu. Anne-Mari Sandell Hyvärinen pisti pökköä pesään kilometrin jälkeen jyrkässä laskussa. Veti todella tiukan 2 kilometrin ja on jättänyt selvästi taakseen Johanna Lehtisen, Turun Urheiluliiton juoksijan. Mennään siis 3. kilometriä. Sandell Hyvärisen ensimmäinen kilometri meni noin 3.25 ja toisen hän pisti nyt tasaisemmalla osuudella sitten reilusti paremmin noin 3.10 vauhtia. Ja tuo raju alku on tosiaan hyydyttämässä kanssakilpailijoita nyt kun Sandell Hyvärinen on 2. kertaa tuon ensimmäisen nousun päällä. Johanna Lehtinen tulee sieltä hänen takaa. Roomassa maantiejuoksun voittoon jo tänä keväänä pistellyt turkulainen on selvästi kilpailussa kakkosena ja hänhän piti siis akillesjänne vaivana vuoksi taukoa lähes 9 kuukautta, mutta juoksee nyt paljon kisoja ja toivottavasti terveys sen myöskin kestää. Sandell Hyvärisellä on kuitenkin hurja tahti nyt kun 3. kilometri on kohta täyttymässä tässä kilpailussa.
näiden kahden naisen takana juoksevat Minna Kauppi ja Mari Järvenpää, mutta heitä ei saada samoihin kuviin. Lehtinen siellä vilahtaa, mutta Sandel Hyvärinen menee edelleen omia menojaan. Naisten 6 kilometrin matkalla viime vuonna voittoaika oli 20.45, ja jos Sandel Hyvärinen jatkaa tätä tahtia maaliin saakka, silloin hän tekee paljon paremman ajan kuin vuosi sitten. 2 vuoden takainen Suomen mestari oli Mari Järvenpää, ja 3 vuotta sitten Sandel Hyvärinen otti yhden lukuisista Suomen mestaruuksistaan oltuaan silloinkin paras kilpailussa Saarijärvellä juostuissa SM-maastoissa. Sieltä jälleen kilpailun johtaja kuviin. Hyvät olosuhteet suosivat edelleen Tanhuvaaran urheiluopistolla Savonlinnassa juostavia kilpailuja. Tanhuvaaran opistohan on aloittanut toimintansa jo lähes 100 vuotta sitten. Ja 1950-luvullehan se sijaitsi Säämingin pitäjässä Suurjärven rannalla, ja nykyisin kuntaliitosten jälkeen alue kuuluu Savonlinnaan ja tarjoaa mainiot puitteet näille tämänkertaisille Suomen mestaruuskilpailuille. Sandel Hyvärisen takana Lehtinen kääntää myöskin tuonne jyrkkään nousuun. Sen päällä on jo kilpailujohtaja, joka jyrkässä alamäessä katselee ja vertailee eroa takana tulevaan kanssakilpailijaan. Mitään hätää tällä hetkellä kuitenkaan johtajalla ei kilpailun kärjessä ole. Sandel Hyvärinen tähtää urallaan kilpailu kerrallaan eteenpäin, vaikka kunto on edelleen kova tällä maastojuoksussa Euroopan mestaruudenkin voittaneella naisella, niin silti isoista tavoitteista hän ei juurikaan ääneen puhu. Ensi vuoden Euroopan mestaruuskilpailut Barcelonassa saattaisivat olla yksi välietappi ja kenties maratonjuoksukin tulevaisuudessa, mutta pohjat ovat niin kovat. 90-luvulla hän pystyi MM-pronssiinkin noiden Euroopan mestaruusmitalien lisäksi. On sen jälkeen ollut välillä poissa kilpakentiltä äitiysloman vuoksi, mutta menohaluja hänellä edelleen riittää, ja paineeton kilpailu näkyy rentona suorituksena kokeneen suomalaisjuoksijan otteissa. Ei ole ainakaan vielä Lehtinen pystynyt muuttamaan rytmiä Sandel Hyvärisen takana niin paljon, että kilpailun johto olisi uhattuna. Sieltä kaukaa koivujen takaa Lehtinen juuri ja juuri saadaan samaan kuvaan, kun Sandel Hyvärinen on tulossa toista kertaa stadion alueelle. Täällä juostaan siis naisten 6 kilometrin matkalla 3 kertaa 2 kilometrin lenkki, ja tässä tulee Johanna Lehtinen. Siivittää häntä. Näissä maisemissa tänään siis aikuisten ja nuorten sarjojen Suomen mestaruudet ovat ratkaisussa. Eilen hän juoksivat sekä veteraanit että juniorit samoilla radoilla Suomen mestaruuksistaan. Sandel Hyvärisellä on nyt vielä tuo pääty kierrettävänään. Sen jälkeen saadaan hänelle epävirallinen 4 kilometrin väliaika. Ero Johanna Lehtiseen kasvaa kuitenkin koko ajan lisää, joten kyllä tuo toisen kilometrin aikana tapahtunut Sandel Hyvärisen nykäisy näyttää muodostuvan ratkaisuksi tälle kilpailulle. Takana pronssista käydään kuitenkin kovaa taistelua. Suunnistuksen maailmanmestari Minna Kauppi saa siinä vielä rinnalleen Mari Järvenpää ja hänen mukanaan myöskin tuossa triossa juoksee Kaisa Lehtonen, kenttäurheilijat 58 seurasta. Hän erkani 5 naisen kärkijoukkoon näiden mainittujen mukana heti alusta lähtien ja on pysynyt mukana hyvin tuossa pronssimitalitaistelussa. Ja Sandel Hyvärisen aika on vajaat 13 minuuttia 4 kilometrin kohdalla, ja tuollainen aikahan enteilisi selvästi 20 minuutin alitusta, jos tahti säilyy samanlaisena loppuun saakka. Johanna Lehtisen väliaika painuu 13,5. Ja sen vauhdintaulukolla se eilee tuollaista reilua 20 minuutin loppuaikaa. Ne olisivat hyviä tuloksia. Viime vuonna siis Sandelle
Hyvärinen juoksi SM-kultaan ajalla 20.45. Kaisa Lehtonen on ohittanut ainakin tilapäisesti Mari Järvenpään ja lähtee pesaamaan Minna Kauppiin nähden. Kauppi on edelleen siis kilpailussa kolmantena. Hän oli yksi suosikeista Sandel Hyvärisen ja Lehtisen takana, mutta kyllähän tietysti suunnistajan voitto olisi ollut tässä kilpailussa vieläkin kovempi paukku kuin se, että Anssi Koivoranta tulee yhdistetyn miehenä ja pesee mäkihyppääjät Suurmäen SM-koitoksessa, tai että Hannu Manninen yhdistetyn miehenä kiusaa sprinttihiihtäjiä. Sellaistakin on nähty SM-tasolla, mutta kyllä juoksijat näyttävät kuitenkin pitävän pintansa ainakin kahta ensimmäistä sijaa silmällä pitäen. Sandel Hyvärinen on kolmatta kertaa pitkässä ensimmäisessä nousussa. Se vie kilpailijat tuonne maastolenkille pois stadion alueelta. Ja kun hän pääsee mäen päälle, sitten tulee tuo vaihteleva alamäkiosuus ennen sitä viimeistä lyhyttä jyrkkää nousua. Ja sen jälkeen viimeinen vajaa kilometri onkin tasaista aina maaliin saakka. Mutta kyllä tämä kilpailu ratkesi siihen toisen kilometrin Anne-Mari Sandel-Hyvärisen nykäisyyn. Ei ole Johanna Lehtisellä enää mitään sanansijaa ollut voittotaistelua ajatellen. Sandel Hyvärinen palasi Pohjoismaiden mestariksi 11 vuoden tauon jälkeen maastojuoksussa viime vuoden lopulla. Hän oli ykkönen jo vuonna 1997 Suomessa järjestetyissä kisoissa ja pystyi sitten jälleen voittoon, kun viime vuoden lopulla ratkaistiin Pohjoismaiden mestaruuksia. Sandra Erikssonhan oli niissä kisoissa myöskin 19-vuotiaiden